Siellä on se meidän viimeisin työmaa. Siinä on Miina. Ja tässä on Helka. Moikka vaan. Joo, saatiin onneksi noi hommat tehtyä ennen kuin alkoi lasettaa vettä. Nyt olisi jo paljon ikävempi tehdä noita maansiirtohommia. Tässä on nyt 3. sadepäivä. Muistaakseni. Ja 32 milliä vettä tuli. Silloin aikana päivänä tuli 20, sitten tuli 5 ja nyt on tullut noin loput. Ollut vähän kosteet kelit, eli ihan sisähommia vaan nyt. Sisähommia. Täällä tää isäntä on tekemässä tätä. Vähän pimeys. Oli aloitettava nämä villotukset tänne, vaikka toi maitotankki vielä on. Jollei ne tuu sitä piakkoa hakemaan, niin sitten se on vaan itse sieltä kuskattava. Mä tuosta vähän tässä eilenä kuvasinkin videoon. Voi vaikka laittaa tähän videon loppuun niitä pätkiä sitten, mitä eilenä tehtiin. Mutta tänään me käytiin äiskän tykönä jo 10 aikoihin, kun me aamulla lähdettiin. Äiskä on vielä omenoita. Tosi komeita. Juusoa ja Hetaahan sillä on nämä omenat, mitä merkkisiä nämä nyt sitten on. Ihan valtavan suuria. Ja minä tykkään näistä, on tosi hyviä. Äiskä oli, kun se omenasat on niin valtava, niin tehnyt sitten puristamalla omenamehua, niin saatiin vielä sitten mehupullotkin. Tosi hyvää mehua kyllä kerta kaikkiaan. Joo, semmoista. Ja sitten kotiot tullessani käytiin kaupassa. Nyt ei tarvinnut paljon oikeastaan ostaa mitään, kun viimeksi tuli aika hyvin varastot tankattua. Mutta näitä salaattia ja tomaattia ja banaania ja tällaista maitoa. Mutta ei ollut ensimmäinen kerta kyllä, kun käy sillä lailla, että kun isäntä on tomaatteja ottamassa pussiin ja punnittamassa, niin mä sillä aikaa sitten sitä pehtorin salaattia mätin 3 ruukkua siihen kärriin. Ja sitten mä menin jo porkkana pussia hakemaan ja isäntä sitten tulee sinne, kun mä oon porkkana pussi kädessä varttumassa. Ja, niin se olikin mennyt jo sillä aikaa sitten niin kuin, myös ottamaan sit 3 ruukullista sitä pehtorin salaattia. Ja minä en huomannut siinä vaiheessa mitään, kun sitten siellä kierteltiin vielä siellä kaupassa. Niin mutta kun sitten vasta kassalla, piti mennä kassalle mättään niitä tavaroita, niin isäntä sanoo, että jaha, että onkin salaattia vähän reilummin, että 6 ruukullista nyt salaattia, mutta ei niitä nyt viety sinne takaisin. Että
terveellistähän se salaatti on syödä ja kyllä ne nyt menee ennen kuin ne kerkee huonoksi, että ei siinä mitään, mutta tämä oli toinen kerta nyt, kun käy samalla lailla, että kun mä oon jo kerennyt ottaa ne salaatit, niin isäntä ei älyä katsoa tuohon siihen kärriin, että täällähän jo onkin salaatit. Eikä minäkään sitten huomannut siinä vaiheessa, kun jotain muuta, tai laitoin ne porkkanat sinne, porkkanapussin sinne kärriin. En huomannut yhtään. Ihan yhtä puusilma. Ja no yksi sellainen ostos, mikä piti tehdä, niin on tässä. Eli ostin nyt tätä jäniseläinverkkoa. Tämä on 1,50 × 2,5 metriä. Kun mä olisin sitä kanaverkkoa, mikä oli sen jo 50 senttiä korkeata, niin kuin, ja kuinka paljon siinä rullassa oli, niin joskus ostanut sellaisia. Sehän oli mulla tuolla noilla pensasmustikoilla. Tai niille pienemmille puskille, niin käy sellainen matalempikin, mutta siellä ei ollut sitä, niin sitten tarvitsi ottaa tämä 1,5 metriä korkeata verkkoa. Mä näytän kohta, minkä takia. Niin tollanen ostos tehtiin. Sitten mä puhuin siitä vissiin jollain videolla, että pitäisi nämä tammenterhot käydä maahan lykkäämässä ja sitten laitetaan varmaan ihan idättäen. Nyt täällä on alkanut jo muuten itää. Niin näille on tehty se vesitesti. Eli mulla oli tässä ämpärissä aikana vettä ja sitten kippasin nämä tammenterhot. Niin nämä kaikki, mitä tässä nyt on, niin nämä uppos pohjaa. Ja ainoastaan ton verran oli, mitkä jäi kellumaan pinnalle. Eli näissä on joku, että nämä ei ole hyviä. Et niinku, siis tässä ei ole kuin 0,01% tästä koko määrästä. Suurin piirtein. Ja nämä on alkanut jo ihan itse. Kattokaa nyt, eikö se ole ihan selvä hitu tuossa? Niin nämä pitäisi nyt käydä sitten etsiä näille paikkaan. Sellainen homma olisi nyt, mikä pitäisi tässä tehdä. Ja sitten edelleen mulla on niiden kukkasipuleiden istutus tekemättä. Ja nyt on sitten jo suurin piirtein päättänyt, että mihinkä tuun laittaa ne. Mutta tosiaan nyt en tänään tee sitä. Mutta se mihin verkkoa, että niinku tuollaista matalampaa, että ei tarvitse olla sellaista noille sitä 1,5 metristä tai 1,20 metristä niin kuin noille puille, niin on nää täällä näitä pensaita. Tiedättekö, saakeleen jänis jo käynyt mulperistakin rouskasemassa. Puhumattakaan, kun täällä on nämä mustikkapuut, saskatoonit, niin mä kierrän täältä, kun toi on niin pehmeitä tuosta. Niin tästä on rouskastu jo näistä kahdesta. Hemmetin jänis. Tai mikä sit liian rusakko ollut. Nää kaksi nyt vissiin on saanut olla rauhassa. Niin mua on näille laitettava ja tolle mulperille. Tälle mä jo toinkin. Täällä on tällainen viritys tässä. Tää tarvitsee vähän entrata. Mutta hätäpäissäni kun eilenä virittelin tollasen. Kun mä laitoin aikaisemmin noille
pensasmustikoille. Mutta kun tota ei nyt oikein sitten ollut enempää, niin tartti ostaa. Noille puille mulle kyllä on ne kaikki verkot jo. Ja ne pitäisi nyt verkottaa. Verkottaa sitten, mutta tuota, en nyt vielä ole. Tosiaan kun on niin sateista on ollut, niin en ole sitten viittinyt täällä tehdä sitä. Mutta olisi se nyt aika pian kyllä saatava teko ennen kuin rouskuttajat enemmän tulee tänne pihaan. Luulisi, että nyt vielä muuallakin olisi sitä evästä, ettei tarvitsisi. Tarttis tota, täältä tulla näitä mun istutuksia popsimaan. Näköjään ne houkuttelee. No niin, mitä Pea? Mitä? Ei se mitään sano. Joo, tällä siis kuulumisissa. Tosiaan ihan sisähommaa tässä nyt on. Ollut sitten aika ton alushommaa, mutta nyt meinasin lähteä käymään tuolla riistakameralla. Mullahan on sieltä huhtikuulta jostain alkaen, muistaakseni, vai kuinka pitkältä ajalta. Mä en muista edes, että koska mä oon viimeksi julkaissut riistakameravideot. Kuitenkin niin ne on nyt varttumassa tuolla koneella ne videot. Mä saan editoitua ja julkaistua, mutta kun tosiaan isäntä tässä yhtenä päivänä, no itse asiassa sitten kyllä taitaa olla jo toista viikkoa, kun se kävi hakemassa sieltä sen muistikortin ja akun lataukseen, niin tota, mielisin, että nyt mä lähden viemään sitten takaisin sinne sen muistikortin ja akun. Niin tota, mennään sinne ja katsellaan vähän siitä, että miltä siellä näyttää. Sama voidaan tuossa poiketa katsoa, että olisiko niitä kantarelleja, mutta epäilen vahvasti, että ei ole. Ja sittenhän siellä on se paikka, missä tota mä vuosi sitten niitä suppiksen ne perkuujätteet vein sinne, niin voidaan sitäkin katsoa, mutta epäilen, että ei varmaankaan ole, kun täällä on niin kamalan kuivaa ollut. Mutta kohtahan se selviää. Mä otan tota, vielä ton akun tosta kainaloon ja muistikortti mulla onkin, niin lähdetään käpyttelemään sinne riistakameralle. Jätetään tuo akku nyt tuohon ja mennään katsomaan täältä niitä kantarelleja. Näkyykö täällä mitään? Mulla on tää ihan merkattuna täällä, että mä osaan tän oikeeseen kohtaan, kun niitä ei tosiaankaan ollut muuta kuin ihan tässä missä on tää. Tää keppi pystyssä, mutta onks tuo? Ei, sekin oli lehti. Ei oo, ja sitten toinen on täällä on tällainen. Ei oo täälläkään. Ei oo. Ei edes näy, että olis niinku ollut. Nyt ei oo ainakaan. Joo. Täällä on näitä. Me ollaan joskus tänne näitä tammenterhoja laitettu. Tuossa on pari. No on vähän tuollain puskamainen. Sitten on varmaan jyrsitty samaten tätä. Tässä on kaksi lähtenyt silloin jo täällä, mutta nää on aika hyvin. Täälläkin on kaksi vaan näin vierekkäin. Kyllä tää piti sitten olla jossain vähän muuallakin.
että ne on vaan niin niitä jänisten herkkua. Tuolla on. Tuossa. Sitäkin on jyrskästy moneen kertaan. Ne oli silloin merkattu, niin niitä vähän yritettiin tuosta heinästä pitää vapaana, niin kyllähän ne on näköjään kasvanut. Mutta tässä kohtaa ei vissiin tainnut sitten muita olla kuin ne. Toivotaan, että saataisiin nyt niistä uusista terhoista sitten kasvatettu. Joo, tämä on ollut täällä kesantona tämä pikku läntti. Tämä on sen takia tämän näköisenä. Mennään sitten tänne mettää katsomaan. Itse asiassa siitä kyllä taitaa olla 2 viikkoa, koska se isäntä haki tämän akun ja muistikortin täältä. Sitten kun se aika menee kerta kaikkiaan, niin ihan kauheita kyytiä. Ihan niin, että ei mitään. Mitään ei meinaa kerätä. Näitä ei ainakaan niin paljon mitä haluaisi. Mä siis tiedän jo, että mitä elukoita niissä tai tänne riistokameralle oli mennyt, mutta en mä nyt tässä paljasta. Että varmaan tämän videon jälkeen sitten julkaisen ne riistokameravideot. Nyt tulee niin pitkään, niin mä varmaan teen ainakin 2 ellen 3 eri videoa niistä. Sellaista. Viedään tää nyt ekana. On täällä joku kulkenut. Tuossa on ihan selvästi sen näköistä, että tästä on kuljettu. Niin käydään sen jälkeen kattoon, kun saan tämän laitettua, niin niitä suppiksia tosta. Tai onko sinne tullut mitään. Ai, täällä on tää vanhempi kivi, mikä oli tuossa matalassa tolpassa, niin se onkin täällä mennyt. Halki. Mitäs sille pitäisi tehdä? Otetaanko me? Aha! Nyt se meni lisää. Otetaan eri kohti. Vähän eri kohtiin. Se on tuolla suoraan edessä siis se kamera. Meneekö toi kivi? Jätetään se tuohon. Tää on täällä pysynyt tolppa pystyssä, vaikka sitäkin silloin joku epäili, että tuskin pysyy pystyssä. Mutta niin vaan, kuulkaa, sinnittelee. Suurempi todennäköisyys on, että ne puree sen poikki. Tätäkin on jyrskytetty tuolla. Aika lailla sit on livottu kyllä. Tietysti kun toi suola valuu tuolta. Mutta mitäs täällä on? Täällä on jotain pengottu.
Aha, siellä on maa-ampparipesä. Sinne lenti amppari. Juhu. Onko joku helkutti? On käynyt pöllyttämässä tota maa-ampparipesää. Sen jälkeen, kun Timo oli käynyt hakemaan täältä sen tuon muistikortin. Nyt ei päästä. No olisi se kuvannut kyllä tähänkin. Jos tota. Se olisi ollut sen latingissa. Mutta voi helkutti. Nyt meille ei selviä, että kuka tässä on käynyt pöllyttämässä tuota pesää. Ihan selvästi se on yrittänyt päästä tuonne maa-amppareiden pesään. Voi voi. No olipa nyt harmi, kuulko. Se jää nyt vähän mysteeriksi, että kuka sitä on pöllyttänyt. Kun video siitä ei näy mitään, että sitä olisi kukaan pöllyttänyt. Ja ei se isäntä mulle puhunut mitään, että tuossa olisi ollut pöllytettynä tota maa-ampparipesää. Joo. Mun tarvitsee nyt tota piritellä toi akku ja muistikortti, niin mennään sit sen jälkeen sinne katsomaan niitä suppilovahveroita. Nyt on taas riistakamera vireessä. Toivotaan, että taas saattais jotain elukoita siihen kuviin. On kyllä erittäin mielenkiintoista katella, että ketä täällä liikkuu. Vaan nyt kun, niin kuin äsken sanoin, niin kun on aika ollut, ettei oikein mitään kerennyt, niin, tai ei kaikkea sitä kerennyt, mitä haluaisi, niin sitten on tää riistakamerakin jäänyt. Sitten jo multa kyseltiin, että ei ole riistakameran videoita tullut. Mutta kyllä se tosiaan täällä on ollut, paitsi tuossa kesällä, niin se oli kuukauden pois päältä. Siinä oli mennyt silloin akku tyhjäksi, kun se oli ollut täällä niin kauan yksinä, että siitä ei ollut käyty tarkistamassa. Niin siinä on näissä videoissa on sellainen kuukauden tauko siellä sitten. Sen takia. Mutta josko tätä nyt sitten taas kerkeisi useammin. Varmaankin, uskoisin näin. Täällä on tää yksi polku, minkä tuossa parinkymmenen metrin päässä mulla silloin yhtenä talvena oli toi kamera. Kyllä tää on täällä käytössä tämäkin polku. Ihan selvästi tässä näkyy, että kyllä tästä on käytetty. Tuossa kiven tykönähän se oli silloin. Mutta tota, täällä nyt on sitten se paikka, mihinkä mä ne suppiksien perkuujätteet toin viime syksynä. En kyllä yhtään tiedä, että kauanko menee sitten aikaa ennen kuin tota ne sitten uuteen paikkaan niin kuin asettuu, että ne saa sitä rihmastoa tehtyä. Voi olla, että vuosi on liian lyhyt. Mutta mulla on tosiaan täällä niin tällainen aitatolppa yksi ja sitten heinäseipään pätkä. Niin näitten tähän välille, tähän alueelle mä ne perkuujätteet silloin laitoin. Mutta tässä ei ainakaan näy. Voi olla tosiaan sekin, kun nyt on niin kuivaa ollut. Ja toinen on täällä. Tässä on tota heinäseipään pätkä ja sitten taas tota tuollaista lasikuitutolppaa. Toinen niin tähän näiden välille, mutta ei tässäkään kyllä näytä.
mitään sieltä. Onkohan tuosta joku käynyt kuoputtaa? Joo, ei joo. Ei ollut. Mutta nuo paikat on nyt merkattu joka tapauksessa, että niitä voidaan sitten jatkossa seurata, että tuleeko. Onkohan tuossa? Tuossa on ilmiselvästi kyllä jonkun pesäkolo tuonne menee jonkun pesäkolo. No juuret on tuosta kaluttu. Ajan kun siitä olisi kuljettu jo. Varmaan monta muutakin tuollaista pientä pesäkoloa täällä voi olla. Mitä kaikkia huomaa, onko tuossa joku tatti? Onko tämä joku tatti? Joku vaelukka narskuttanut. Nyt jotain sieniä. Jotain sieniä kyllä on. En tunnista tällaista. Tällaista en tunnista. Ja tässäkin on tällaista polkua. Tästäkin on kuljettu. Niin, noista pesäkoloista. Mulla on se toinen riistakamera, se ei nyt ole ollut missään. Mutta se on se yksi mettäsarke, mikä on siellä siinä pellon ja ojan välissä. Siellä mä tässä yhtenä kertana vähän kävin kattelemassa, kun me silloin muutama vuosi sitten sinne niitä tammenterhoja käytiin istuttamassa tai kylvämässä. Niin mä kävin nyt katsomassa, että onko siellä mitä. Me oli ne kans, aina ne paikat, mihinkä oli maahan tökätty niitä terhoja, niin ne oli merkattu sellaisilla puukapuloilla. Mutta ei ollut yhtään. Niissä ei ollut yhtään itänyttä. Mutta sellaisessa paikassa yksi tammi oli sellainen 15-senttinen, mitä ei ollut merkattu. Et todennäköisesti niin kyllä niiden olisi jo pitänyt itää, jos ne olisi lähtenyt kasvuun, kun se yksi kerta oli lähtenyt. Mutta ei mikään niistä, mitkä oli ne merkatut. Siellä silloin huomasin, että siellä oli sellainen kohta siinä rinteessä, mitä oli kuoputeltu. Ja siellä on niinku luola. Niin voisi sinne viedä sen toisen kameran. Ja sittenhän meille selviäisi, että onko se asuttu luola vai ei. Ja seurattais sitten sitäkin. Jos siinä joku on, niin todennäköisesti se supi sitten on. Luulisin näin. Vaan olihan se kettukin kyllä. Mä siitä aikaisemmin kesällä siis kerroin, että kun se kettu tuossa pellolla käynyt saalistamassa. Että kun se keräili niitä hiiriä ja niitä ihan kauheasti oli suussa ja kuskas sitten. Jossain tässä liikellä saattoi olla sen ketun kiipesä, mutta mistä sitä tietää. Tai sittenhän se on yksi, että tämä äyräkin voisi olla. Tosiaan niin käydään se viemässä joku kerta tässä nyt sitten. Ei tänään, koska juuri nyt
taivas meni näin harmaaksi ja alkaa vettä lasettaa. Mutta nyt tästä ei muuta kuin kipin kapin vaan tota kotio, ettei ihan kastu. En todellakaan halua kastua, mutta katso, kasku tuohon on kivi noussut. Noussut kivi, niin minä pääskään sen tonne mettää heittämässä. En ollut kyllä aikaisemmin huomannut tuota kiveä kuin nyt vasta. Mut joo, mä tästä pistän töppös toisen eteenpäin. Kastu. Mutta tällaisissa kulmisissa oltiin nyt tänään tosiaan lauantai 28. päivä. Nyt tämän videon loppuun, niin mä lupasin vähän niitä videoita, kun sen isännän kanssa touhuttiin siellä maitohuoneessa sitä remppaa, niin niitä vähän tähän, mutta tosiaan niin eipä tällä kertaa muuta. Palaillaan. Moikka! Miksi sä et tykkää käyttää sitä timpuriliiviä, että saisit noi kuljetettua koko ajan niin kuin mukanas? Me kerta kaksin kappaleenkin on. En nyt tykkää. Sä ennemmin juokset aina hakee jokaisen asian erikseen. Pääsee jo nyt kiire minkään. Nyt puuttuu. Minkälaisilla ruoilla se laitetaankin? Tää on sitä huono, kun sitä ei yhtään tiedä, että kuinka tiukkaa se kääntää. No eikö se Timko olis niinku näihin tällaisiin? Siellä oli lattialla tälle. No se on käyttökelvoton. No se 5 mm nyt heittää. No se ei se nyt haittaa.
jos se nyt siinä pysyy. No niin, onko se nyt sitten päättänyt? Että tuleeko siihenkin se 150 milliä sitten villaa? Ei tähän tule kuin 100. Loppuu se 50. Ja jos siinä nyt on, toihan on vanha ulkoseinä. Niin on. Jos se siinä nyt sitten riittää.